Mun nimi on Steffi Möller ja Tommi pyysi minut lausumaan muutaman sanan. Varmaan siitä syystä, että minäkin olen Ari Homrelantesen ystävä ja olen soittanut hänen kanssaan itse asiassa Fabricsin ja Boikotin välissä Frenskis-yhtyeessä. Ja jostain syystä niin minun kuin Arinkin perhe muutti Pernajaan, että olimme, voi sanoa näin, naapureita. Ja valitettavasti olin läsnä näkemässä sen, kun Ari siirtyi taivasorkesterin puoleen. Mä haluan kuitenkin lohduttaa meitä kaikkia, koska Ari ehti viimeisinä päivinä kertoa, kuinka ylpeä ja onnellinen hän on omasta perheestään, omasta vaimostaan ja kolmesta pojastaan, josta mulla ja mun vaimolla on ilolla nuorimmaisen kummeja. Se, että jos toukokuun 13. päivä, kun aurinko paistaa ja hän auttaa ystävänsä Perneassa puutarhatöissä, voi sanoa näin, että kaatuu saappaat jalassa ja onnellisena ihmisenä, että jos pitää lähteä liian aikaisin tästä maailmasta, niin arimaisen tapaan tyylillä hän sen tietenkin sitten teki. Mutta mä oon ihan varma, että Ari tällä hetkellä, kun hän ei ole fyysisesti läsnä, hän on kyllä meidän kanssa täällä. Ja hän katsoo tuosta pilven reunalta. Ja hänen viestinsä on ihan varmasti meille kaikille se, että minulla on nyt kaikki hyvin. Pitäkää te huoli toisistanne ja mun perheestäni. Se on sellainen Ari oli. Ja sitten hän sanoi seuraavaksi, the show must go on. Sellainen hän vain oli. Mä tiedän, että Tommia jännittää, koska nyt me kuullaan pitkästä aikaa heidän esittämää Boikot-materiaalia ja Hombre ei ole mukana. Mutta käännetään se myöskin ilon juhlaksi, koska sitä ihan varmasti Hombre myöskin haluaisi. Hyvät naiset ja herrat, Tomi Läntinen Company plays Boikot!